Hei! Tänään me räpelletään pipari, askarellaan linnunpönttö, nukketalo. Ei vaan piparkakkutalo. No, kyllä tiedätte sit, kyllä sä leuhkat, en mä mitään piparkakkutaloa tee semmoista niinku 4-vuotias osaa piirtää jonkun. Ei, että vähän pitää pystyä parempaan, niin piparijuna, että jos sitä ollaan me rupean piirtelemään, niin lähdetään katsomaan miten käy. Joo. Tervettä kun lapsileikki on, yhtä hyvin tervettä kun keski-ikäinen mies alkaa askartelee täällä. Se on pipari muottikaavoja ja piparkakkutalo tulla. Katsotaan miten käy. Oho. Ja ruokapippaa sen mikressä. Karkkitankuja on. Sorsia. Candy canes. Sour. Kirpeitä. On se suklaatikkua on ja Marttinsrakeita ja jotain papanoita ja hienoja suklaateja. Mummo tää hopea pelti tarjotin. Tää tekis sellofaania. Niin, paistovaiheeseen peilille 175 suunia, pari vararengastakin. Antaa työmaa.